Hyvin tipahti. Samahan se on potti. Joko on apua tänne? Anna palaa. Ammu vaanko valaamista. Hyvin tippu. Tuplu. Nyt tuu mennä Petterille. Kato. Ei. Mit? Ei. Tippu. Tippu. Niin saatti. Poikani. Koppa sitä, kun minä rukkenut saa. Joo. Hyvinhän tuo tipahti. Oliko paljon rikokseen? Niin, mitä joskus se on vähän tuulista. Niin. On kyllä hyvän kokoinen tuo oikein. On. Tosi iso. Ja paino. Kauhean juntturu. Niin. Onko ihan painoero, että nää tuntuu? Joo. Tuossa on toinen. Pistettä yhteen kanssa. Kuului se tupina tuonne asti, minä vaan naatiskin, niin se nukkuin. Satana heräsin, kun kaksi kyykkyä tuli istu mun pään päälle. No niin. Mä... Komeijalta kyykkyä. Tulee hyvä näkös joku tullu.